täällä juuri kuunnellaan tätä Googlen investoinnilla Suomelle. No kyllähän tämä on erittäin iloinen päivä, että jos eilen Rauman telakalla riemuittiin Satakunnassa, niin tänä päivänä kyllä sitten Haminassa ja Kymenlaaksossa. Että totta kai on hienoa, että Google toimitusjohtaja vierailee Suomessa ja vielä tällaisten hyvien uutisten kerran, jotka paitsi digitalisaatiota edistävät ja myös samalla sitten uusiutuvaa energiaa, niin tämä on kyllä hieno asia suomalaiselle elinkeinoelämälle ja kertoo myös siitä, että miten hyvä investointiympäristö tämä maa on. Onko tämä sulka hallituksen hattuun? No, tietenkin on tärkeää, että on semmoinen hallitus, joka ei kiristä yrittäjiä ja yritysten verotusta ja myös sähköverosta. Meillä on kirjaus siitä, että sitä sitten siirrettäisiin kohti sinne eurooppalaisten minimitasoja, joten ei niistä kirjauksista varmasti haittaa näille investoineille olevan kyllä enemmänkin kannustavat niihin. Puhuttiinko sähköveroista Googlen kanssa? No, luulen, että he ovat aika tarkkaan katsoneet, että minkälaisia sähköverotasoja ympäri Euroopan on, mutta myös laajemminhan se on investointien vakauteen ja elinkeinoelämän myönteisyyteen liittyvä asia, että nämä ovat kilpailtuja hankkeita, jolle niin iloinen, että nimenomaan Suomeen niitä nyt tulee. Uskotteko, että nämä investoinnit nyt saavat sitten lisää investointeja Suomeen tämän jälkeen? Tämä on erittäin merkittävä, tämä koko Eurooppaan kohdistuva paketti, ja on hienoa, että Suomi on siinä yhdessä merkittävässä roolissa, ja varmasti keskustelu nousee myös laajemmin, joten me tietenkin toivomme, että Suomi pystyisi kansainvälisiä investointeja myös laajemmin suuntautumaan. Miksi ei suomalaiset yritykset käytä enemmän tällaista mallia, että investoidaan ja samalla investoidaan uusiutuvaan energiaan, jolla sitten tehdas käy? No, itse asiassa kyllä niitä varsin paljon on, jos miettii hallituksen tavoitetta hiilineutraalista Suomesta 2035 mennessä, niin se kyllä vaatii sitä, että meidän teollisuus ja yritykset on ennen kaikkea tekemässä niitä investointeja, niin kyllä niitä koko ajan enemmässä määrin on. Google ilmaisi investoivansa pitkään.